Huomenta. Nyt ollaan torstaissa. Kaksi päivää oltu paikallaan. Pieniä paikallisreissuja. Ja nyt lähdemme kohti uusia seikkailuja. 43 astetta on luvassa. Apa? Jambom. Good, you? Omakotitalot, monta on samassa pihapiirissä. Tässä asuu vissi yksi vaimo. Niin varmaan, ja toinen toisessa. Ja toinen vaimo asuu tuolla, joo. Meidän majapaikan vartija kutsui käymään kotona ja halusi näyttää molemmat vaimot. Hänellä on kaksi. Eli melko varakas mies paikallisessa mittasuhteessa. Täällä köyhät suomalaiset ja yksi vaimo vaan per perse, niin tulivat pällistelemään. Tuju ilme kaverille. Tuju ilme. Yhden joku herätti oikein. Ehe, watoto. Watoto ngapi? How many here? Gaile. Yes, to count. Only 6. Only 6? Yeah. Käy vaan chiga. Onpa kapeat Kapeat ovet. Kyllähän tää on niinku, kyllä täällä on asuis, mutta ei ihan niinku kokoaikaisesti. Small goats. They share room with the people. So this is only for sleep? Yeah, for sleep. Yeah. Huh? Niin kato, lehmän nahkaa laitetaan alle vaan, että okay, vähän eristää. Ja niin, hyvä nukkuja. Joustaa varmaan noin bambuoksatkin tuossa, ettei tarvitse patja. Aika simppeli, ei mitään koristeita sisällä. Joo, mutta se on hieno mennä nukkumaan, kun aurinko laskee. Ja herätä, kun aurinko nousee. Niin. Ei tarvita valoja. Ei tarvi miettiä asiaa. Ei täällä mitään sähkömerkkiäkään. This is the chicken. Kitchen. Yeah. And then you sit to collect the food. Mm. Maybe the ugali and the porridge. Not the masa, you eat porridge and the milk. Mm. Yeah. And sometimes the young boy is sleeping here. Trigger. The name's giraffe, but for the Swahili trigger. They find the trigger. Trigger is the name of the knife. Yeah. Maasai sotilan, and this is made from. From the cow. Cow. Yeah. Okay. Maasai sotilan veitsi, se on pyhimmistä pyhin. Yksi prätkämatkailun kauniimmista puolista on se, että pääsee sinne, mihin turistibussit eivät oikein suostu viemään tai autolla ei pääse, niin tarpeeksi tahtoa, mielenkiintoa, seikkailumieltä kun löytyy, niin pyörällä pääsee minne vaan. Näkyy tuolla Odojo Lengain aktiivinen tulivuori, viimeksi purkautunut kuulema kunnolla 2007 ja jatkui koko vuoden 2008 asti tulivuoren purkaus. Katsotaan miten lähelle päästään ennen kuin lähtee livohtaa. No on tässä muutama kymmenen metri. On muuten iso uros varmaan. Yeah.
cook. Everybody cook, huh? We'll try and get some beers. Niin meidän lounaspaikka olisi tässä varjossa. Mukavaa. Kyliltä kylmä olutta ja kokista pärjää hetken. Sissipakkaus ja pöytänä toimii tietysti Royal Enfield kaikin puolin. Kyppis. Olisiko se perinteinen kylmä kili ja uima-altaassa? Kyllä se ehkä kili alkaisi maistua.